Morjesta! Tämä ei ollut mikään varsinainen ruokavideo, vaan maustesuositus, jos tykkää oikein tulisesta. Tänään oli semmoinen niin sanottu pikaruokapäivä, ihan Italian pataan valmista pussista. Tosin ryyditin sitä vähän torvisienillä ja herkkusienillä myöskin ja reilusti valkosipulia. Mutta tämä mausteasia, niin tämmöiseltä firmalta kuin Fatali Gourmetilta tuli hommattua. Ei tämä taas tarkenna, mutta toivottavasti näkyy nyt. Moruga Scorpion Extra Hot. Pienihän tämä purkki kuin mikä, mutta laitoin ihan siis teelusikan kärjellisen tätä lautaselle. Sotkin ruokaa ja on nimittäin poltettu. Voin sanoa, että jonkunnäköinen chilipääkin tästä kiksit kyllä ottaa, mutta ihan miellyttävän makuinen on, mutta äärimmäisen riittoisa, vaikka on tosiaan kämmenen tälleen mahtava puteli. Voin suositella. Fatali Gourmet löytyy netistä. Käykää hommaamassa. Nyt en muista tarkkaa hintaa, mutta ei ollut montaa euroa tämä pullo. Voin lämpimästi suositella. Ja tämä ei ollut maksettu tämäkään.